Muistatko, miten sinua kosketettiin pienenä lapsena? Saitko käpertyä isän kainaloon tai painautua äidin pehmeään halaukseen? Oliko aikuisen syli sinulle aina varauksetta avoin? Suukotettiinko hyvää yö turvalliseksi ja paha mieli unohduksiin? Vai muistatko etäisen taputuksen olalle tai jäykän halauksen? Hiusten kömpelön silityksen. Kosketus ja sen merkitys. Merkityksellinen kosketus. Kosketus voi korvata monta sanaa ja jättää ikuisen tunnemuiston. Myönteistä kosketusta ei voi tehdä väärin, mutta tapoja on monia. Yksi keino on satuhieronta, joka välittää lapselle viestin siitä, kuinka tärkeä hän on. Satuhieronnan tärkeimpänä sisältönä on läsnä olevan kosketuksen ja voimaannuttavien satujen yhdistäminen. Kosketuksen ja turvallisten satujen kautta pystytään vahvistamaan luottamussuhteita, ennaltaehkäisemään stressiperäisiä oireita, tukemaan lapsen tervettä itsetunnon kehitystä sekä mahdollistamaan jakamattoman huomion hetkiä. Satuhieronnan aikana lapsi kokee tulemansa nähdyksi ja kuulluksi. Siinä puussa on runko. Vahva. Ylväs. Mielessä käy, että onkohan se satulinnan ylväs. Kosketus ja hieronta tutkitusti laskevat stressihormoni kortisolin tasoa ja vapauttavat endorfiineja ja oksitosiinia, mielihyvähormoneja. Kivistävä pää saa helpotusta vahvasta sormien pyörittelystä ohimolla ja surunmurtama keho käpertyy lohduttavaan tuuditukseen. Kosketuksella voidaan tehdä ihmeitä, hoitaa, rauhoittaa ja jopa parantaa. Lapsen aivot tarvitsevat kehittyäkseen aikuisen syliä ja myönteistä kosketusta. Aivojen myönteiset tunnealueet kehittyvät yhteydessä toisiin ihmisiin. Vuorovaikutus ja kosketus auttavat vauvaa rauhoittumaan ja jäsentämään maailmaa. Erityislapsiperheiden kohdalla satuhieronnan myönteiset vaikutukset vain korostuvat. Vilkas pojanviikari tai vaikeasti vammaisen lapsen sisar ammentavat omat voimavaransa satutunneilta. Tovi aikuisen kanssa ilman vaatimuksia tai suorituspaineita luo ainutlaatuisen hetken lapsen ja aikuisen välille. Ehkä muistatkin hyvän kosketuksen leikin kautta. Aikuisen jalkojen päällä oli ihanaa lentää lentokoneella, tai se kun isä pyysi kävelemään selkänsä päälle pehmentämään jännittyneitä lihaksia. Isäsi muistaa varmasti ne pienet pehmeät jalkapohjat. Satuhieronta. Kosketus, joka ei vaadi mitään.